viiveä tai supranenas. Joten näemme pelataan yhden taas peliä. Ei pelata CS:ta, CS Sourcea. Eikä kun niitä seuraa, vaan ensimmäistä CSGO-peliä. Eli CSGO 1.16 pelataan tänään. No niin. Katsotaan millainen tämä vuonna peli tuntuu. Ensimmäinen CSGO-peli. Oliko tämä teidänkin mielestä hyvä? Joo, mennään nyt kokeilemaan selveriin. Mennään kokeilemaan millainen tämä vuonna tuntui. Mennään kokeilemaan. Mennään. Oikein mä oon tässä aina vanna kunnon lataus. Vanna ne kunnon tello oli se. No niin, täällä vanna kunnon osta. Lähdäkin tarvitse. Ostaa tässä. Viinne kunnon, näissä pitää ostaa panoksia. Muistetaan täällä peliseinät. Voidaan ampua seinien läpi. Come on. Remaining.
tämmöinen oli entinen DOS 2. Entinen DOS 2 tämmöinen. Ei hamata pois tänne. Nyt se First blood. Tämmöinen fire in the hole. Una bella ciao. First blood. Kill. Ultra kill. Non mi flessi tempo. Da Bramon, Eden. Non mi flessi tempo. Non mi flessi. Silent Hill. Tuolle kaksi. Okay, let's go. Mikä ei mene?
First blood. Ah, sinne meni. Se jäi. Okei, możecie na długą zaplantować. Niin tuolla tällöin minikartta tuu ylhäällä. Rampage. Mene sinä sinne. No AF-jäden. Mä ei tiedä. Hyvästi ystävä. Hyvästi ystävä. Tiväsi mun tossa. No niin, kiitos paljon tämä videoni ja paina peukkua. Seuraavaksi pelataan ehkä. Taas ensi kuussa pelataan kilpailussa tilaa. Sitä toista. Niin katsotaan. No niin, se siihen asti. Nyt se on. Moi! Ja moi!